What? Se on täällä taas. Tänään on valitettavasti mikä kokonainen päivä täällä Portugalissa, mutta ei hätää, koska tästä päivästä tää todellakin kaikki ilo irti. Tänään meidän laskuvarjo hyppään, tandem hyppään täällä Algarvessa. Mä oon ihan sairaan innoissa. Mä vähän jännittää tää enemmän kuin Suomessa. Mä oon Suomessa kerran jo hypännyt, jos katsoit se video, niin käy katsoa tosta. Mutta tää jännittää vähän enemmän, koska jotkut tietää, että mun enkku ei ole kauhean hyvää tälleen, niin tiiäksä, jos tulee jotain semmoisia epäselvyyksiä, mutta kyllä mä uskon, että se menee ihan hyvin. Mä oon ihan sairaan innoissaan ja tästä tulee kova. Se on pakko tehdä, hei. No niin, tänne pistetään allekirjoitukset, että jos mä kuolen tässä hypyssä, niin tää paikka ei ole mitenkään vastuussa siitä ja muuta, että nimit paperin vaan se on siinä. Ei vaan, istahan pitää laittaa vaan pituuspainoa. Kaikki nämä perusjutut, kun menee hyppään laskuvarjot, meitsihän on jo vanha konkari, että kyllä mä osaan hoitaa nämä hommat ihan hyvin. Joo. Täällä ulkomaillakin, ei mitään ongelmaa. Terkkuja äitille, ei mitään hätää, homma on ihan hallinnassa. Kaikki hyvin, ei mitään huolta. No Nella, mikä fiilis, jännittääkö yhtään? Ihan sikana. Miksi on jännittää? No ei oikeesti mua jännitä, mä oon ammattilainen, niin kyllä mä osaan. Ai mitä? Mä oon ammattilainen, niin kyllä mä osaan. Ai sä oot mennyt hyppään kanssa? Joo. Ai joo, okei. Okay. Ei, vaan mä oon ammattilainen tässä maassa odottamisessa. Aa, sä oot siinä. Joo, on hyvä. Ennenkin tehty. Mitä sulla tässä kädessä on? Tämmönen pikku leima. Näytäs. Aika hienoa. Eiks se ookin? Tuolta löytyy samanlainen. Täältä löytyy samanlainen. Kuvaa aika hyvin tätä päivää. Tosta mennään lentokoneesta hyppään kohta ja kuvaa muutenkin aika paljon meidän niinku Lifestyle. Ai että vitsi, mä tykkään tästä tunnelmasta, että täällä koko ajan tulee vaan hyppää ja alas ja jengi vaan chillaa täällä, juo kahvia ja käy välillä vähän hyppimässä. Täällä on ihan sikahyvä meininki kyllä. Tuo äijä, kenen kanssa mä vissiin hyppään, niin sanoi, että se on hyppänyt 10 000 kertaa 20 vuoden aikana, että se on tulevaisuus. Toivottavasti. Valmiita ollaan hyppää, kaikki jutut ihan mintis. Äsken katsottiin tämmönen ohjevideo. Se oli vähän silleen, että en nyt ihan hirveesti ymmärtänyt, oliks mä ennenkin hypännyt, niin homma ihan hanskas. Et kaks taputusta, kädet auki, kädet kiinni, landing, jalat ylös. Helppo homma vaan, ja vanha konkari. Ja mä niin innoissaan. Thank you so much. Thank you. Thank you so much. Thank you. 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 Thank you
heti uutta paitaa päälle, on niin hyvä fiilis. Oli niin siisti hyppy, siis niin paljon parempi Suomessa sille. En mä halua dissaa sieltä Tampereen, mut siis tää vapaapudotus oli ihan hulluna pidempi. Olihan tää hyppykin korkeampi, 4600 metriä. Sit se tunnelma siellä lentokoneessa, kaikki vaan heitti teaks yläfemmoi mulle ja jutteli siellä toisille ja sit jengi veti bäkkäreitä sieltä ja mentiin sit viikana ja ai että. Et vaikka tää oli mun toka tandemhyppy, niin vaan sanoin, että tää oli kyllä ihan täysin pörtti, koska ei tollaista fiilistä saa mistään muualta kuin parin kilometrin vapaa pudotus ja kun noi maisemat vielä oli ihan uskomattomat, oikeesti mä oon ihan, tää oli niin ihanaa. Ja mä sain todistuksen. Tässä näkyy 15K 4600 metriä, Arttu Laitinen. Ja mä sain vielä tässä kaikki ohjeet, mitä mun pitää tehdä, jos mä haluan saada lisenssin täällä Algarvessa, mut harmi, että mä varmaan kerkeen hankkii sitä enää täällä matkalla. Me suosittelin äijät mulle, että kannattaa hankkia lisenssi, mutta ehkä joku päivä vielä. No niin, aini mikki. Eikö se on päällä? Mikki on päällä. Nyt on laskuvuoden hypys todellakin selvitty, se oli oikeesti parasta ikinä. Niin oli parasta. Oli sika kivaa. Ja nyt, kun on viikon kokonainen päivä, niin... Sori. Niin, me lähdetään rannalle. Otetaan aurinkoa, vikat prunat vielä. Tää aurinko tuntuu niin hyvältä, tulee kyllä ikävä tätä Suomessa. Onneksi tässä on vielä tää ja huominen, huomenna puoli päivää aikaa nauttii tästä vai mitä? Todellakin. Ai että, ja kohta uimaa, alkaa tulee niin kuuma. Se olisi sitten vika ilta täällä Portugalissa. Tää on ollut kyllä ihan uskomaton reissu ja tää vikapäivä oli kruunas kyllä kaiken toi laskuvarjon hyppy. Se oli jotain ihan käsittämätöntä, niin paljon siistimpi kuin Suomessa, että voi vaan suositella. Ja muutenkin tää reissu on ollut kyllä aivan mahtavaa. Mitäs kaikkea me ollaan oikein tehtykään tällä reissulla? Ekoina päivinä me tutustuttiin vähän tähän alueeseen ja käveltiin ihan sairaasti, ihan sikana oikeesti. Ja sitten me käytiin siellä Benagil Cavesillä, mikä oli kyllä yksi uskomattomimpi paikka, missä mä oon ikin käynyt. Ja siitä on kans itse asiassa video täällä YouTubessa, joten jos et ole vielä kattonut, niin tosta noin pääset kattoo jostain tosta. Sitten me käytiin vähän surffaamassa. Joo, surffaamassa käytiin parin kertaa. Ekolla kerralla kävi vähän huonosti, siellä hukkuu melkein koko omaa, siis sinne meni GoPro, sinne meni iPhone, mut semmoista tattuu joskus, se oli silti kivaa. Sitten tajuttiin se, että täällä Portugalissa ei pärjää kävelemällä, että taksilla tulee aika kalliiksi liikkuminen, joten... Ja takse ei vaan tullut. Ja niitä ei aina tullut, joten me päätettiin käydä vuokraa autoa, ja miten siinä meni? Se ei mennyt ihan nappiin, 3 kertaa yritettiin, mutta 3:lla tärppäs. 3:lla tärppäs, joo, ja sitten kun me saatiin autoa, me käytiin yhdessä semmoisessa hyppypaikassa, missä piti olla vesiputouskin, mutta vesiputousta ei tällä kertaa ollut. Sitäkään ei ollut. Mutta se oli muuten ihan hauska, pari hyppyä pääsetään lianille, mikä oli ihan kivaa, vesi oli vähän löö, mutta muuten jees. Seuraavana päivänä me lähdettiin surffaamaan! Joo, ja se oli muuten ihan sairaan siisti. Se mesta oli ihan sikainta. Se oli surfiparatiisi oikeesti. Sitten löytyy kans YouTubesta video, käy tsekkaa tosta tai tosta, mä en tiedä mihin se menee. Ja sen jälkeen... Sitten me lähdettiin cliffjumping mestoi ja löydettiin ihan hyvin. Joo, me löydettiin kyllä ihan pari ihan mukavaa paikkaa ja... Sitten toki löytyy kans YouTubesta video, niin käy tsekkaa sekin tosta. Sitten seuraavana päivänä me jouduttiin palauttaa auto. Tai no, ei jouduttu. Niin tuli säätöä ja sit lopulta me saatiin päivä ylimääräistä samaa hintaa siihen autoon, mikä oli ihan jees, ihan jees. Ja päästiin sen takia käymään vesipuistossa. Kyllä, päästiin vesipuistossa käymään sen takia. Se oli aika kiva paikka. Itse asiassa, kattokaa tää video, ootteko ennen nähnyt tällaista juttua vesipuistossa? Kattokaa tää. Oli muuten aika hieno, eikö se ollut? Ja siis ihan sairaan hauskaa. Jep, mäkin siis laskin sen. Joo, Nellakin ei ois laskenut. Laski. Sitten me palautettiin se auto. Joo, sit me saatiin palautettiin se auto, päästiin siitäkin eroon ja... Sit on pelattu vähän beachvolleyt paikallisten kanssa. Joo, vähän... oli ihan sairaan mukavia ihmisiä. Oli tosi mukavia ihmisiä. Täällä muutenkin ihmiset on ihan on tosi mukavia. Beachvolleyt, mä pistin vähän paikallisia pataan niinku täytyy ja... No. Oli aika hauskaa ja... Sit, ai niin, me otettiin tatuoinnit. Siin näkyy, näkyyks mun? Ei näy, tuolla näkyy. Otettiin tatuoinnit tosiaan eilen ja jos joku ei vielä silleen tajunnut, niin nää on siis ei oo aidot. Ei oo. Ei hätää äiti, ei hätää kukaan, ei mitään hätää, nää ei oo aidot. Mut pakko myöntää, että mä kyllä tykkään tästä sen verran. Jep.
Me alettiin sen verran paljon toivoa, että ne olis oikein. Siis oikeesti pitää alkaa harkitsee ottaa oikeesti tälleen, koska me alettiin tykkään tästä sen verran paljon. Ja sitten olikin tää laskuvarjohyppy, joka huipensi tämän matkan, kruunas kaiken. Tää oli niinku oikeesti ihan mahtava matka. Ehkä mun elämäni paras melkein tähän mennessä voisi sanoa. Hei, kiitos tosi paljon, että oot kattonut näitä videoita ja oot ollut meidän matkas mukana. Kommentoi vaikka tuohon alas jotain, että mitä sä oot tykännyt näistä videoista ja millaisia videoita haluaisit katsoa multa niin kuin tulevaisuudessa, kun mä tuun takas Suomeen huomenna. Ja totta kai tykkää videosta ja tilaa kanava. Ja tää matka alkaa nyt olla oikeesti ihan lopuillaan. Vähän haikea fiilis, mutta ei voi mitään. Iso kiitos Portugal. Teet.